siis urheilukentällä Iinan kanssa tekemässä juttuja, missä me ollaan tosi hyviä. Eli me tehdään tämmösiä ketteryysjuttuja ja vähän nopeusjuttuja. Ja sitten me juostaan kohta vähän sprinttejä ja sitten me juostaan semmoista tekniikkafokuksella semmoista rullaavaa juoksua. Mut vähän hauskaa, mutta tää on super vaikea. Mä en näe mitään. Oliko aivan hies. Ai että tää on ihanaa, kun tämmöset niin juoksusprintit tulee ikuistettuun videolle, joku juoksuvalmentaja kattoo varmaan, että ei herran jumala. Ei tämä eikä toi, vaan toi kolmas valkoinen. Nyt! Mä ajoin sun viimeksi sprinttiä, koska viime kesänä. On tää kivempi kuin hyvä minusta. Siis mulla oli viime viikolla semmonen juoksutreeni. 3x10 minuuttia. Ois pitänyt juosta anaerobisen kynnyksen yläpuolelle. Muutama sykelyönti. Mulla oli ihan sykelaus, koska se viikkoja. Mun jalat oli aivan loppu ja siis mä vaan niin pääsin niihin sykkeisiin. Mä kävin itkeä tällä niin sen tokan setin jälkeen. Sitten ikään taas mä pystyn juokseen. Nikke on, että koita nyt selvitä, että mulla alkaa se oma juoksu. Että ei tietää kesken, että sä et saa jättää sitä kesken. Mä vaan, okei, okay, sitten lähdin siihen vikaan tyyliin itkin vieläkin, kun mä lähdin. Ja vaivat, ei saakeli, nyt skarppaa vähän. Niin nää on ihan kivoja siihen verrattuna. Se oli vähän jotenkin raskas päivä. NYT, nyt! Tuntuu, että se menee ihan joka suuntaan paitsi eteenpäin. Kenkiä tossa nurtsilla, kun tuntuu, että mä heilutan mun kättä, niin mun syke on jo vaadittavissa. Mä oon missäkin täällä näin kuuluu. Niin mä voin hyvin tehdä sen tossa nurmenteeruksella. Ah. Kohta pääsee kyllä mä suihkuun. Mä haaveilin jo jostain jääkylpystä. Sitten mietin meidän naapureet on semmonen piha uima allas, että jos sille menis naapurin lasten kyllä. Se olisi oikein jees. Done. Sitten kotiin. Pesä pyykkiin. Ja viilentymää. Siis täällä on 29 astetta lämmintä. Tää on harvinaisen ihanaa. Sain taas vähän uutta ohjelmaa mulla. On nyt kerran viikossa tällaisia ketteryysjuttuja ja sitten vähän noita spurtteja. Ja sit tosiaan vähän erilaisia noita kardiojuttuja, kun jaloissa on niin kauhean kova kuorma tällä hetkellä, niin sitten raukkaa jalat ei jaksa. Niin sit mulla on hirveet vaikeuksia ollut noita mun juoksuja noitten mun kuntotreenien kanssa, kun mä niinku keuhko tavallaan menis, mut sit kroppa ei vaan niinku tuu perässä, niin sai nyt vähän erilaisia. Niin sit mulla mäkivetoi kerran viikossa ja AB Tabataa kerran viikossa ja vähän muutettiin tommosia niinku vähän erilaisia ärsykkeitä. Katsotaan, jos se helpottais näihin mun koipiin. Mut joo, nyt lähdetään kotiin. Mä oon siis tosiaan yrittänyt vähän monipuolistaa ruokavaliota tässä viime aikoina. Ja sitten oltiin viime viikolla kun Imatralla Karjalan kovimmassa huoltajana. Ja sitten siellä oli yksi Iiris. Iiris on vegaani. Niin sitten musta tuli kauhean mielenkiintoista. Mä kyselin sille koko viikolla, mitä sä syöt? Mitä sulla on tossa? Ja miten sä teet ton? Ja kaikkea. Niin sitten Iiris sanoi, että ostat sitä semmoista jalotofua, niin joko marinoituu tai savumaustettuu ja
ei tarvitse mitään muuta kuin pilkot sen ja heität sen uuniin niin kuin grillivastukselle. Sitten me olemme, että okei, okay, toi kuulostaa niin helpolle, että mäkin oikeasti varmasti pystyn tuohon. Nyt mä tein sitten viime viikolla. Ekan kerran tätä supervaikeaa reseptiä ja se oli ihan superhyvä. Sitten on menussa sitten sitä samaa. Mutta on aika jees. Koska mua kiinnostaisi niin kuin syödä välillä niin kuin kasvisruokia, mutta sitten jotenkin mä oon ajatellut, että en mä osaa tehdä niitä. Niin, tätä osaa kyllä tehdä. Sitten ne on uunissa niin kauan, kunnes ne on semmosia rateita. Noin. Voilà. Toinen maailman helpoin juttu on, jos sun mielestä niinku vihannekset ei niinku maistu millekään, niin opettele maustamaan niitä. Sekään ei ole vaikeaa. Niin nyt tehdään tämmösiä mausteisia uuni kasviksia. Mä otan kesäkin pizzaa. Otetaan vähän tällaista sesamiöljyä, missä on vähän valmiiksi tämmöistä paahdettua makua. Sopivasti. Sitten pyöritellään niitä. Sitten otetaan musta pippuria. Tähän siis sopisi tosi hyvin myös valkosipuli. Mutta koska valkosipulia ei nyt nähtävästi ole, niin laitetaan siihen vain sitten hieman valkopippuria. Niin tästä tulee vähän tämmönen pippurimaotteinen. Hyvä. Sitten ne odottavat muuhun. Sitten pistetään vähän lehtikaalia. Mikä ei ole lähtikaalia, että mä saan syödä nää varmaan sitten yksin. Sama juttu, heitetään vähän öljyä pintaan. Ei kauheasti, mutta sitten et saada vähän. Noin, ja sitten näihin tulee vaan suolaa. Sitten tulee kaikista pahin vaihe. Eli sipulit. Viimeksi kun mä pilkoin sipulia, mä laitan uimalaa sitten tähän, mutta mä en taida tehdä sitä tässä videolla. Mä en olla reipas. Ja kun nyt nää voi vaan leikata tälleen. Että on siis isoiksi, niin se ei ole. Mä tein viime viikolla nyhtökaurasta semmoista uunivuokaa. Mut sit mä olin unohtanut, että joskus aiemminkin, kun mä oon kokeillut sitä, niin mulla tuli maha ihan sairaankipäiksi. Sitten mulla tuli taas maha ihan sairaankipäiksi, mikä on harmi, koska se olisi silleen hyvä raaka-aine. Mut mä en niinku tajua, siinä on joku, mikä ei niinku yhtään vaan jotenkin toimi. Mut sit härkis on taas. That's weird. Vähän makua. Tännekin tulee pippuria. Mä laitan myös paprikajauhetta. Ja sitten on sellaista pippuria. Tulee suureilu.
testiin. Noin. Ja sitten itse asiassa heidän näiden lehtikaalien päälle vielä tätä. Sitten vaan odotellaan, että saa kaikki muut asiat uuniin. Ei ole kauhean vaikeaa tämä food preppaaminen, mutta siis tämmöstähän tää on. Sitten välillä me grillataan jotain lihoja. En mä nyt kokonaan vegaaniksi alkanut. Ja niin. Super easy. Ja hyvä maailma. No niin, saisinko vesisellä? Tänään meillä on menussa. Näistä tuli vähän tämmösiä oppeita. Palohälytinkin huusia. Mä annan vinkin sulle, jos paistat näitä uunis, niin tosi lyhyt aika. Koska nää oli selkeästi hieman liikaa. Ei se mitään. No kaikki muut voi ihan hyvin. Toppukenet on tosi hyvä tämmöstä. Mut nää kuoli. Kaikki ruuat ei palannut sen tähän. Sitten on hyvä. Mä oon taas mennyt tekemään voimistelua. Ehkä seuraavassa vlogissa voisi kuota vaikka painonnostoa. Mä teen myös painonnostoa oikeesti. Mutta poikkaprojekti etenee. Ringmaslap juttuja ja kaikkea muutakin hauskaa. Niin. Ja Essi tulee meidän kanssa, niin ei tarvi yksin treenaa. Ihana viileys. Lifehack. Tuoremme mua. Sitten elektrolyyttei. Tää on ihan superhyvä. Tilasin just sopivaa aikaa, kun tuli nää helteet. Kolme tämmöstä. Ja loput vettä. Perfekt. Mulla on tossa mun voimisteluohjelmassa on niinku semmonen PDF, mistä näkee kaikki liikkeet, semmonen video. Aina niistä liikkeistä, mutta mä unohin kattoo nyt himassa ja nyt tää lukee vaan joku epämääräinen ohje. Ja voi ajukaan, kun ne liikkeet just vaihtuu uusiksi, et miten niitä kuuluu tehdä, mut yritetään jotenkin selvitä nyt sitten tästä. Tässä on taas taulullinen kamaa, mut mulla on alkulämpää. Mä oon muutannut mun voimistelun alkulämpää vähän. Mä en tee näistä samaa 12 minuutin juttua, mitä mä oon tehnyt nyt 12 vuotta. Mä oon tehnyt vähän tämmöstä erilaista. Mut tarkoituksena on siis valmistella olkaniveli ja keskivartalo. Hartiarenkaan alueen niin noihin voimistelujuttuihin. Sitten olisi tarkoitus tehdä tosiaan strittejä ja ringmasalappeja. Jos ne ei suju, niin sitten pitää pyytää Essiä vähän auttamaan niissä. Mutta tarkoitus olisi saada yhteensä niin vähintään 6 tehtyä. Sitten on tommonen ringmasalap-treeni, missä olisi 5 kierrosta, 15 wall-wallia ja sitten 2 tai 3 kipillä ringmasalappeja ja sitten 60 sekunnin lepo. Ja sitten sen jälkeen me tehdään Essin kanssa tommosia intervalleja, miss on vähän strongmania, tässä on niinku D-ballia, erilaisia juttuja sillä ja sitten vähän voimistelua sinne sekaan. Ja sitten lopussa on muutama tämmönen apuliikeosio, eli tommosia osaharjoitteita vahvistavia, erityisesti ringmasalappia varten. Niin, siinäpä se. Eilen mä tein strittejä hupsuja, niin jos joku joskus ihmettelee, että eikö ikinä tee mitään työntävää voimistelua, niin joo, mä tein ne eilen. nyt on tätä vetämistä, kun se on niin paljon heikompi. Joo, okei, voisi alkaa lämpää ja sitten katsotaan kuinka tiiviisti me onnistutaan tänään treenaa. 1,5 tuntia olisi hyvä tavoite.
jännittävää. Se on vaan yrittää jännittää. Me ei olla sit koordinoitu tätä asua mitenkään, että tää oli niinku ihan sattumaa. Koska mahtavat ihmiset ajattelee samalla tavalla. Seuraava jännittävä askel on se, että mitä tuolle kippiringasapille tapahtui, kun teki alle tuota toista. Aika he. Voimistelu on jännittävää. Minä en tiedä, mitä tapahtuu. Ah, olipa ihanaa. Nyt on tosiaan, niin kuin sanoin viime vlogissakin muistaakseni siitä, että voikkaa oli sitten määrää. Mut 2 kertaa viikossa teen selkeästi niin kuin, paljon enemmän kuin ennen töitä ton ringmassaapin eteen. Ja nyt niin kuin, tuntuu, että se vihdoin liikkuu johonkin päin. Ja sitten nyt alkoi myös 2 kertaa viikossa strict HSPU. Vähän niin vähän volyymi kaikista kipeistä ja tommosista. Mä alkaa niinku tykkää niinku näistä pitkistä voimisteluseteistä. Et kerran viikossa kans on semmonen thrusteri chest bar progressio, koska just keväällä niissä karsinnoisissa siellä Lowlandissa oli niinku mä kuolin siihen yhdistelmään, missä on thrusteri chest bar. Niin nyt mä sit päätin, että se oli viimeinen kisa ja kisakarsinta, missä mä niinku lamaannun niin pahasti siitä liikenneyhdistelmästä, niin nyt mä sit teen sitäkin joka viikko. Mut se on edes tehty jo tänään. Se on aina yhtä mukavaa. Niin on kyllä hyvä fiilis, että nyt tuntuu, että tekee niinku oikeasti tehdä oikeita asioita ja riittävän paljon. Et aikaisemmin mä ehkä olin tuudittautunut semmoisen ajatukseen, että mä niinku olevina tein riittävästi asioita ton ringmasapin eteen. Ja sit mä aina menetin mun hermot, kun se ei suju tai tuntui vaikealta. Ja sit nyt kun ajattelee niinku taaksepäin, niin ehkä mä en tehnyt niinku kuitenkaan sit riittävästi. Et mä luulin ja uskutelin itselleni, että mä teen riittävästi. Mut nyt ehkä mä oon huomannut, että ehkä mä en vaan tehnyt tarpeeksi. Niinku oikeesti panostanut siihen ja sit mä olin vaan aina kiukuttelin, kun se ei mukaan etene. Okei. Sitten vois lämmitellä käsilkävelyä ja sen. Mut siellä Lowlandissa mä olin kesken sen kisalajin. Mä tunnen mä kun mun korvis lentää. Sitten mä olin sieltä tuomarille jotain. Ota mun korvakorvi. Sitten oli, mitä sä korvaa? My earring. Sitten oli vaan joku muu tuli siihen ja sitten oli kauhean semmonen. Oli vaan, vittu mihin mäkin keskityn kesken lajin johonkin korvakorvaan.
pesäpallon. Se oli ketterää, se oli yhtä ketterää kuin aamulla ne tikkaat. Huhhuh. Käsikävely on kivaa. Toi pallo. Mä ajattelin kai, että tää on aika kevyt setti, että tulee kuitenkin aika pitkä tauko ja vaan 5. Mutta oli toi yllättävän jotenkin hankala. Tästä tuli nähtäväs tämmönen heikkous treenivlogi. Moi. Ei se mitään. Siis legless on kyllä yksi kans painajan liike. Se vetovoima on niinku niin. Mulla on ollut haastavaa on vieläkin. Mä oon kyllä illan muuskassa lähtenä yrittää kahta legglessiä. Mä sain kahden kerroksen melkein kaksi. Tai kahden mä sain kaksi. Mut sit se hyytyi ja sit tuli vaan semmonen olo, että mä putoan. Niin ei vittynyt pudota, niin sit mä tein aina niin pitkälle, kun mä pääsen niin legglessinä ja sitten loput jaloilla. Olipas se semmoista. Mutta jos aina tekis vaan niitä kivoja juttuja, niin ei se varmaan sit kehittäisi niin paljon. Mut joo, tää on aika tämmöstä. Voimistelu on kyllä. Se pistää nöyräksi. Takas vaan luolaa tekee hommia. Ja eiköhän se siitä. Nyt pieni lepo ja sitten pudotaan vielä vähän lisää. Pakko suojella vähän käsi. Nyt vaan aion mennä kotiin, syödä ruokaa ja en tehdä yhtään mitään.
joka ilta on ollut tällä viikolla jotain puuhaa ja oltu jossain tai mennyt reeneissä mähän tai jotain, niin sitten sit olet sinne jo edes kotona nyt. Niin mä voin olla siellä ihan yksin, on ihan hiljasta, voin tuoda puhua kellekään mitään, mä voin vaan nauttia tosi yksinäisyydestä. Noi. Hans. Niin, on mun Hans. Itse asiassa mun kysymys parraa vastattiin, että olisi kiva nähdä, miten Hans on osa teidän arkielämää, mutta Hans ei nyt ollut tässäkään videolla vielä, mutta ehkä Hans pääsee seuraavalle videolle sitten isompaan rooliin. Ja joo, tämmönenhän perustreenipäivä. Katsotaan, mitä seuraavaksi keksitään. Ja tullaan kuvaamaan ainakin nyt sitten Wintervaareihin semmonen Road to Wintervaare. Ja me on houkuteltu Parvia se Villeen, jos se aloittaisi uudestaan sen videoblogi. Mutta se ei ole nyt vielä ihan lämmennyt sille idealle, mutta katsotaan, jos saatais Ville kans päivittelee se storya matkalle kisoihin, se olisi viihdyttävää. Mut joo, ei muuta kuin muista tykätä videosta, muista tilata mun kanavaa ja nähdään seuraavaan videoon.